Moi. Mä oon Jarmo Röksä ja mä oon Humakin viestintäpäällikkö. Ja tänään mä ajattelin, että mä tekisin reaktiovideon yhteisöpedagogi-opiskelijoiden tekemiin somevideoihin. Eli aikaisemmin tuossa kuukausi puolitoista sitten meillä oli parikin sessiota. Ensin meidän viestinnän assarin toimesta Emilia opetti yhteisöpedagogi-opiskelijoille viestintä- ja mediataidot-kurssilla vähän niin kuin videoeditointia ja sitten kuvakerrontaa ja kuvakulmia ynnä muita. Ja sitten mä kävin puhumassa digimarkkinoinnista ja somemarkkinoinnista ja someviestinnästä yleisemminkin. Ja annettiin sitten tehtäväksi tällä kurssilla opiskelijoille tehdä videoita opiskelijoiden elämästä, koska kukapa parempi asiantuntija opiskelijan arkeen tai opiskelusta on kuin opiskelijat itse. Meillä oli muutamia tuollaisia valmiiksi annettua aiheita, joista opiskelijat sai sitten valita haluamansa sisällön. Ja nyt mä ajattelin, että kun mulla ei valitettavasti ole huomenna aikaa tulla antamaan palautetta face-to-face opiskelijoille, niin mä ajattelin, että nyt mä katsoisin tästä livenä teidän tekemiä videoita ja sitten annan spontaaneja reaktioita sitten näihin, että mitä tässä, mikä videossa toimii, mikä voisi olla paremmin, voidaanko käyttää sosiaalisessa mediassa ja pitääkö sinne jotain lisätä. Et mehän tullaan sitten Humakin viestinnässä laittamaan intro- ja outro-tekstit paikalleen näihin videoihin, eli siihen asiaan nyt mä en kiinnitä huomiota, että onko siellä alkuintro tai alku-outro, vaan me tehdään se sitten siinä tapauksessa, mikäli me käytetään näitä videoita. Sitähän mä en vielä tiedä, kun mä en ole nähnyt näitä videoita, mutta nyt lähdetään katsomaan. Eli laitetaan tästä jako päälle, mä jaan tuosta mun koko työpöytäni. Eli tässä nyt sitten ollaan ja otetaan sieltä Che Guevara-ryhmän video ensin. Eli katsotaanpa, mitä tässä nyt sitten on aiheena. Eli Nea ja Roope ja eka nimi muuta. Eli miksi haet Humakiin? Eli kysytään. Hienoa, että tässä on tekstitykset, sillä äänessä on jotain häikkää. Henkilöt on saanut ehkä katsoa kameraan, että sä kuitenkin teet somevideon silleen, että sä haluat puhutella henkilöä. Kivasti. Toi tulee tosi proona. Mahtakohan tässä vähän tuossa videossa olla vähän suttunen toi linssi. Ainakin siinä oli vähän tuntuu, että siinä oli rasvaa tai jotain päällä. Hieno tekstitys, asiasanat ynnä muut. Eli tuosta sivulle katsomisesta huolimatta, se vähän tuntuu vähän oudolta, mutta sivulle katsomisesta huolimatta, niin videota voisi ehkä käyttää tuota markkinoinnissa. Mutta katsotaanpa Che Guevarojen toinen video. Eli huomaatte, että mä oon numeroinut noin järjestykseen. Eli nyt, tässä lähdetään opiskelija lähtee aamulla kämpästään. Nyt ollaan Harjattulaan näköjään bussimatkalla. Hieno lunta. Ja siinä kävelään tuttuun paikkaan. Mäkin olin, mähän oon siellä. Noniin, mä kysyttiinkin, että saanko mua kuvata, kun mä oon luonnolla. Tästä 10 pistettä ekstraa ehdottomasti. Omakin verkkosivukin näkyy paikalla ja sitten mennään syömään. Harjattulaa tuota ruokalassa on aika hyvä sakka näin niin erilaisissa keturavintoloissa, mikä on lounalla syömässä. Opiskelijan annokset ja lautaset ovat aika täysiä. Ja Armo, muista vetää vatsa sisään, kun on luennolla. Hienosti päätty videon. Toimiva ääni, toimiva video ja ehdottomasti voi käyttää. Huomatta siitä, että en vetänyt vatsaa sisään, niin voi käyttää somemarkkinoinnissa. Hienosti tehty, upeat leikkaukset, hienot kuvat. Ehkä alussa siinä kämpässä oli vähän suttuisempi valo siinä ekassa kuvassa, mutta toimiva, oikein mainio, loisto. Sitten mennään Bubbahiin, eli Bubbah on tehnyt näköjään, käynyt tuolla ICT-talolla, tai tuolla niin kuin Turku,
opiskelijan kaupunki. Eli nyt kerrotaan Turusta. Hienot taustat tuossa videotten kohdalla. Kirjasto, Sparkappi, kuulin, että se on hummakin opiskelijoiden hubi. Opiskelijaravintolat, kasvikeidas, liikuntamahdollisuudet, Turun uimahallissa on käyty, urkukuvia, Leskenkoski, hienoja kuvia otettu, jos otettu tai käyty itse kuvaamassa. Ismai Turku, näin itse tonkin itse asiassa muutama päivä sitten. Historiallista vanhaa suurtoria. Toimivia. Ilmeisesti Turku tekee hyvää virallinen hashtag, mutta siinä olisi tietysti voinut käyttää vain humankielämään hashtagia myös ja tällaista, mutta toimiva video. Voisi kuvitella, että opiskelijakaupunki Turku varmaan voisi, Stadin Turku-ryhmä Facebookissa voisi levittää tätä myös heidän kanaviensa kautta, jos me jaetaan tämä some ja tägätään heidät. Tehdäänpä se. Eli kiva video. Kiitos siitä. Sitten opiskelijahaastatteluvideo. Katsotaan, onko mulla ääntä riittävästi. Sain humankin sen takia, koska täällä oli yhteisö, jota kun pidin ja mä haluaisin tehdä tulevaisuudessa sellaista työtä, jossa saan olla niiden kanssa tekemisissä. Kivasti argumentoitu. Humankissa parasta on yhteisöllisyys. Pikkusen haastateltava katsoo. Nyt katsoo kameraa. Hienoa. Eli tavallaan puhuu sekä haastateltavalle että muuta. Joo, eli mä opiskelen ensimmäisenä. Kiva teksti. Kertoo, mitä opiskelee. Toiminnallista ja selkeästi ja puhuttu, hyvin puhuttu. Mutta myös tietenkin sellaista, kiva, että saatiin muuten talvikuviakin tähän videoon mukaan. Paljon on sellaista toiminnallista puolta. Jes, hienoa. Ja mä tykkään siitä, on aina hieno lopetusvideo. Eli ehdottomasti voidaan käyttää myös meidän niin kuin somessa jakamiseen. Ja sitten he on videon nimestä päätellen haastatelleet myös kulttuurituottaja-opiskelijaa. Samat kysymykset. Tuttu, Humakon tuutorina toiminut. Ollaan ollut studiaständillä roudaamassa yhdessä ja kokoamassa yhdessä. Siinä oli muuten kivasti kenttä ja siinä näytettiin kenttää kuvituskuvana. Hyvä pointti. Haastateltava on hyvin ohjeistettu siihen, että kun hän vastaa, niin hän vastaa sillä tavalla, että kysymystä ei tarvittaisi, eli se olisi voitu vaikka dropata pois, mutta ymmärrän, että rytmityksen kannalta tämä on hyvä. Mä opiskelen kulttuurituottajaksi. Meidän päivät on hyvin erilaisia, eli sen lisäksi, että meillä on normaali kampuspäiviä, myöskin tehdään paljon projektitöitä. Olette osannut leikata kuvaa ja sitten ääni kulkee siinä niin kuin taustalla, että olette tehnyt kuva, tavallaan vaihtanut niin kuin sen pääkuvan toiseen kuvaan, että se on onnistunut hienosti. Näihin niin opiskelijahaastattelukuviin ehkä lisäisin tekstityksen myöhemmin, eli mä en ole ihan varma, nyt tietysti mun äänentaso ei voi olla se normaali, millä mä kuuntelen, koska mä kommentoin näitä samalla, mutta mä luulen, että noissa on aavistuksen verran alhaisella tuo äänentaso, että me joudutaan ehkä tekstittämään noita. Mutta tekstitys on sellaista, jota niin kuin jatkossa kannattaa muutenkin hyödyntää, koska ihmiset katsoo videota usein bussissa. Sitten mennään meset. Mitäs meset esittelee? Kampusta. Harjattulaan. Siinä esittelen päärakennusta. Luonnon rauhassa. Kiva kampus muuten meillä. Vähän tietysti kuvauspäivä on ollut pikkusen niin kuin tänä talvena on ollut näitä viimeisiä päiviä lukuun ottamatta. Yhteisenä pieni yksikkö. Tuossa on pieni ristiriita tuon tekstin ja kuvan kanssa. Että puhutaan yhteisöstä ja korikkuudesta, niin siinä olisi kiva, että siinä olisi ihmisiä. Samoin myös palvelutason monipuolista. Siinä olisi ollut sellainen palvelutilanne, jossa oli hyvä kirjastohoitaja ja lainaustilanne. Strategiasta suoraan tekstiä, mutta tämä on vähän tällainen. Tässä on ehkä se, että voisi käyttää, mutta tavallaan tämä kuvan ja tavallaan sanojen tai tekstien välinen niin kuin ristiriita siitä yhteisöllisyydestä ja tyhjästä tilasta, niin siinä syntyy katsojalle sellainen niin kuin ristiriita, joka ei välttämättä niin kuin ehkä toimi parhaalla mahdollisella. Katsotaan mesien toinen, miksi Turku? Eli mistä nyt mennään?
Aurajokea. Et sä mittaa Turkuun halus. Hyvä pointti. Perinteinen, mutta hyvä. Tässä on teksti vähän niin röpelöistä tuossa ohjalla. Et siinä on sellainen paksumpi fontti. Pikkulaskijainen kuvassa bongattu tapahtumia. Kivasta samankin hallarin näkyy. Mennään kirjastossa käymään. Pöllärit näkyy. Kulkeminen on helppoa. Mä koitan vähän ääntä säätää tuosta viereisestä ruudusta pienemmällä. Erilaiset liikuntamuodot. Te olette käynyt ulkona kuvaamassa. Pikkusen mietin, tuossa oli aika nopea toi zoomaus. Ja pikkusen jollain tavalla epäskarppi toi kuvaa. Joo, kuvaan pikkusen epäskarppi. Johtuisiko toi, että kun tuot renderoinut toi videon, että siinä on tapahtunut niin laadusta, joka on niin pienen, mistä tämä häyttää. Kyllä, voisi käyttää, mutta tuossa on jotain häikkää tuossa niin videon laadussa. Mä luulen, että se on saattanut niin tapahtua tuossa leikkausvaiheessa. Sitten kaksi lehtorihaastattelua. Tiina ja Anna on haastateltu. Tiina en olekaan pitkään aikaan nähnyt livenä, joten katsotaanpa, mitä Tiinalle kuuluu. Nyt on vähän ääni hiljalla. Pitää laittaa tästä vähän ääntä. Tuo 60% ääni. Haastateltavan ohjeistettu hyvin. Tykkään myös tämän InShotin tästä raamijutusta. Toimii hyvin video mobiilissa. Omatkin kannattaa olla siksi, että opiskelu on työelämäläheistä. Hyvin Tiina tiivistää asiat. Joo. Kiva tiivistelmä lopussa ja muuta, että ääni tai kuva näyttäisi pikkusen epäskarpilta, mutta kun lähelle menee, niin se on siinä jotain niin kuin luria tai jotain tuollaista filtteriä mukana, että siinä kannattaisi ehkä katsoa, koska jos kännykällä niin kuin katsotaan noita, niin pikkusen epäskarppi video ei näytä kovin hyvältä, mutta video vaatii ehdottomasti niin kuin tekstityksen, jotta sitä pystyy niin kuin käyttämään. Ja, mutta haastateltavan hyvin, te olette ohjeistanut tosi hyvin haastateltavan myös silleen, että ettei noita kysymyksiä tarvitse tuossa välissä ole. Katsotaanpa sitten Annan haastattelua, mitä Anna kertoo. Annahan mä näinkin ICT-talolla aika useinkin. Minä olen opettaja kuvatista. Ihanan iloinen haastateltava. Kiva erilainen kuvakulma. Hieno pointti, että molemmat on niin kuin erilaisessa asennossa. Silloin ei video, vaikka tässä kysytään samat kysymykset. Niin kaikkiin työtilaisuuksiin, verkostoidu aktiivisesti. Hienosti haastateltava painottaa asiat ja puhuu selkeästi. Tuossa muuten taisi olla pikkuinen äänel, tai tuon niin resoluutiosta kuvan laadussa pikkuinen. Meni vähän blurista, klarista blurista. Hei! Me ollaan tehty juttu Hummakin verkkosivulle tuosta. Eli tämä videohan mahdollistaa tällaisen juttujen ristiinlinkkauksen. Mä muistan, kun me tehtiin juttu tästä seikkailupäivästä, että siellä on hyviä valokuvia ja muita, niin me voidaan uteliaisuutta herättämään tai sitä tyydyttämään, niin julkaista tämän videon ohella lisälinkkinä, että katso tästä uutinen tästä parhaasta muistosta. Hieno homma! Tässä oli hauska yhteensattuma. Ja last but not least, katsotaan Martta Kerhon kaksi videota. Eli videota oli kaikkiaan 11. Eli opiskelijan päivä alkaa hyvin dynaamisesti. Hienosti meni otsikko tuossa. Kivasti seuraa kamera, haastateltavat. Siinä on ollut vähän rappusta kiipeästi yhdessä. Opiskellaan. Avataan läppäri, selataan vähän kirjaa ja sitten otetaankin mese käteen ja sovitaan treffit jonkun kanssa. Lounaalla käytiin Kooressa, mutta ei menty sisään. Siinä oli ehkä pieni sellainen looginen pointti, mutta oikein hyvä. Esiteltiin ruokailupaikka. Kiva ryhmätyöskentelykuva. Tykkään kuvakulmasta. Oikein hieno. Et toihan on kuin jostain kuvapankkikuvasta suoraan, että tällaisia niin kuin
pankkikuvia on paljon. Tosi hyvä video, dynaaminen, liikkuva, toimiva ja ehdottomasti tullaan tätäkin käyttämään, kyllä, kyllä. Introne ja outrone. Ja sitten Martta kerhon toinen video, mitäs siinä ollaan kuvattu. Miksi hait humakiin? Tämä on tämä, mikä tehtiin, tämä on tämä dia show. Taisin nähdä tästä niin kuin tällaisen kun briefasin teitä video jutussa. Nämä on ilmeisesti teidän aitoja kommentteja, eikö vaan? Ainakin ne näyttää tuota aidolta. Tai sitten on erittäin hyvin kopuraitettu, eli kirjoitettu. Kyllä, nämä on näitä meidän viestinnässäkin toistuvia juttuja, joita me tuodaan esiin, tai jotka nousee esiin, kun me haastatellaan opiskelijoita. Hienoa yhteiskunnallisuus ja vaikuttaminen tuli. Tämä toimii jotenkin rauhoittavaa. Niin kuin äänivideoiden jälkeen oli myös katsoa niin kuin tällainen äänetön video. Oikein hieno, super duper, oikein mahtava juttu. Olette tehnyt hienoa työtä ja tosi paljon duunia niin kuin näiden videoiden edestä eteen. Eli tosi oli käyty eri paikoissa, oli erilaisista näkökulmasta. Tykkäsin, että kun olit tehnyt henkilöhaastattelu, vaikka ne oli aika samankaltaisia, niin tykkäsin siitä, että te olitte kuvannut ihmiset eri kulmista. Ääneen kannattaa useampien videoiden tekijöiden kannattaa niin kuin kiinnittää huomiota, koska äänenlaatu on se, mikä usein niin kuin häiritsee tällaisissa niin kuin videoissa. Ja sitten jos ääni on huono, kannattaa tekstistä hyödyntää. Ja sitten myös se, että haastateltavat katsoo kameraan, että suurimmassa osassahan se olikin kunnossa, mutta se ekassa videossa oli vähän niin kuin. Mutta tämä oli oikein hieno juttu. Eli kiitos kaikille ja kirsikkana kakun päälle, niin me täällä viestinnässä luvataan sille ryhmälle, jonka videota levitetään, tykätään, kommentoidaan, joka leviää virallisesti somessa parhaiten tai joka muulla tavoin herättää niin kuin positiivisia niin kuin mielikuvia tai keskustelua, niin luvataan pieni yllätyspalkinto sitten tuossa, kun yhteensaku on ohi ja saadaan riittävästi statistiikkaa. Se ei ole välttämättä se, niin kuin, mitä on katsottu eniten tai tolleen, että katsotaan sitä yleisfiilistä ja sitä, että kun eri aikoihin kuitenkin julkaistaan nämä videot. Me lisätään introt ja outrot niihin ja sitten todennäköiset tekstitykset ja sitten tuossa huhtikuussa me otetaan Paulan kautta voittajatahoon niin kuin yhteyttä, että annetaan tällainen pikkuinen bonus teille. Ja muistakaa sitten, koska tuollainen somejako ja muu skaba on käynnissä, niin teidän kannattaa itsekin sitten kommentoida ja jakaa ja pyytää kavereita tykkäämään ja jakamaan. Että mä oon tosi tyytyväinen ja tosi otettu, että olette laittanut näin paljon aikaa ja efforttia, koska jokainen teistä tulee varmasti vielä tekemään videoita tai kommunikoimaan näin videovälityksellä tulevaisuudessakin, niin tällainen taito on tosi hyvä niin ottaa haltuun mahdollisimman aikaisessa vaiheessa. Ja niin kuin mä sanoin viestintäluennolla, niin nuoret tavoitetaan videolle, niin tämä on tosiaan tapa sitten jatkossa tavoittaa näitä videoita. Kiitos paljon ja se on moro. Eli tässä Jarmo Röksä ja tuossa oli mun reaktiot. Ja Turun yhteisöpedagogio-opiskelijoiden viime syksynä aloittaneiden, 2019 aloittaneiden yhteisöpedagogio-opiskelijoiden somevideoihin, joka heillä oli tehtävänä viestintä- ja mediataidot opintojakso. Kiitos kaikille.